Jeba, sun vugi. Okei. Lempi televisiosarja. Tääkin on paha, koska mulla on niitäkin niin monta, mutta sit toisaalta mulla on kyllä semmonen ihan niinku ykkössarja. Okei, tää on pitkä tää nimi, tässä menee sekunti. Ai pitkä nimi. Okei, onko sä valmis? I am ready. Okei. Sä kyllä tiedät tän, mä oon sanonut tän sulle. Mä oon puhunut tästä. Onko se Hannah Montana? Se on yksi niistä, mut tää oli Pretty Little Liars. Valehtelevat viettelijät. Tää on niinku ihan ykkönen, jos pitää niinku yksi valita. Sä aina katot Hannah Montanaa. Niin katon, mut tää on silleen niinku semmonen kunnon sarja, tiiäks? Okei, no joo. Hannah Montanakin on vähän semmonen hömppä. Mut mulla on näitäkin niin paljon. Niin. You, Orange is the New Black, mitä niitä nyt on? Sikan. Mikä sulla olisi ollut? No, tää on paha. Tällä hetkellä mä oon kattonut tätä Aikuiset-sarjaa, joka on aivan sairaan hyvä. Mut sit on sellaisia sarjoja, joihin mä palaan aina uudestaan. Esimerkiksi Sinkkuelämää. Aina palaan siihen takaisin. Ja tollasia. Mä sanoisin ehkä noin, mut sekin on aika vaikea niinku sanoa yhtä silleen lemppari. Niin. Ja mulla on tosi vaikea silleen, mä en niinku esimerkiksi jaksa katsoa jotain silleen sellaisia sarjoja, missä on niinku vaikka tunnin jaksot. Joo. Koska silleen minä nukahdan. No tässä on siis joku 7 kautta ja mä oon kattonut ne kaikki mä en edes pelleillä, mutta siis oikeesti 10 kertaa. Mä en ymmärrä, koska mä en ikinä pysty katsoa niin silleen pitkiä jaksoja ja vaan silleen bingettää sitä sarjaa. Mut siis jos vaan joku sarja on kerta kaikkiaan niin upea, niin kyllä sitä kuule pystyy. Niin. Okei. Eiku niin, nyt se on sun vuoro. Joo. Okei. Kenen salatut elämät hahmon kanssa haluaisit mennä lounaalle? Niinku hahmon? Joo, hahmo, ei niinku näyttelijä. Jaa. Tääkin on paha. Tää on kyllä paha. Lounaalle mä menisin. Noniin. Tää on oikeasti kans ihan sikapaha. Koska niitäkin on varmaan monia. Ismo. Se oli Ulla. No, mut Ismo oli kyllä myös ihan hyvä vaihtoehto, mutta mä haluaisin Ullankaan, mä haluaisin, siinä on semmonen boss-energia. Joo. Se on semmonen upeus. Hitsi, toikin on oikeasti paha. Mikä sulla olisi ollut? No, mun pitää nyt vähän miettiä enää. No kyllä mullakin olisi varmaan ollut Ulla. Ei. Kari. Niin, Kari olisi kyllä ollut sulla. Kari olisi ollut mulla, joo. Se on äijä. Kartsa äijä. Se on kyllä semmonen seppä. Sen kanssa on varmaan hauska. Just. Ja Ulla jakaisi kaikki juorut. Niin. Juoruilla on kivaa. Se on. Okei. Tää on aika paha. Kumpi meistä nukkuisi todennäköisemmin pommi- ja myöhästyiskuvauksista? Apua. Mä yritän miettiä, kumpikaan meistä ei oo varmaan kertaakaan nukkunut pommiin. Mä en tiedä. No. Mennään. Onko sä valmis? Nyt. Ihan varmasti syytät mua.
Mut mä kyllä sanon, että sinä. Joo! Koska, Mä laitoin, että Vivi. Koska mä sanon sen takia, koska kerran sä lähit vahingossa kuvauksista ja menit päikkäreille ja sulle soitettiin, että Vivi sun jatkuu päivää. Joo, siis tää oli ihan sikapaha. Mulla ei ole ikinä, siis mä oon aina ihan sikatarkka niin kun mun työajoista. Mä katon kaikki tosi tarkasti. Ja just ton aikainen aamu, niin mä lähden sikahyvissä ajoin, että mä vaan on myöhässä. Sitten mä olin kattonut aikataulusta ihan päin honkia, niin kuin mun kohtaukset. Ja mä olin että ihan sikalyhyt päivät, 2 kohtausta. No mä lähden kotiin, mä oon just menossa päikkäreille ja sit mulle soitaan töistä. Mä oon silleen, mitä ihmettä tässä vastaan. Hei Vivi, et missä sä oot? Et sulla on vielä 2 kohtausta. Mä oon silleen, mä oon kotona, mä luulen, että mun loppu jo. Sitten mä lähdin ihan paniikissa taksilla takas studiolle, mut en mä ollut myöhässä kuin 20 minuuttia, joten all good. Se oli hirveetä, se oli ihan kauheeta. Joo, mä muistan, että sä vaan laitat mulle paniikissa tai viestiä silleen, Olga! Se on siis oikeasti ihan kauheeta, kun kaikki joutuu odottaa sun takia. Niin. Mut onneksi mä en mennyt niille päikkäreille, koska enhän mä sit ois herännyt. Niin. Mulla oli vielä äänettömällä. Niin. Mut me ei meistä kumpikaan kyllä oo sellainen niinku myöhästelijä. Ei, en mä kyllä tyli ikinä ollut varmaan silleen muutama minuuttia enempää. Joo. Et me ollaan aika niinku silleen säntillisiä molemmat. No joo, todellakin. Toi oli vaan yksi traumaattinen kerta, joka ei tule. Niin, mutta se vainoaa ikuisesti. Se oli ihan hirveetä. Hyi. Okei. Sitten on meikäläisen vuoro taas. Okay. Ootko ready? On. Jos me jäätäisiin jumiin autiolle saarelle, mikä tekisi sinusta korvaamattoman muulle seurueelle? Ai me jäätäis? Joo. Jos me jäätäisiin jumiin autiolle saarelle, mikä tekisi sinusta korvaamattoman? Mikä tekisi minusta korvaamattoman? Niinku, mikähän se muu seura on? Sitten meitä olisi niinku jotain... Mä en kyllä tiedä, onko mä tässä korvaamaton, mutta sanotaan kuitenkin. Näin. Okei. Mitä vähän miettiä. Korvaamaton. Niin Autiosaari siellä ei ole mitään. En mä tiedä. Mä en oikeesti, mulla ei ole mitään kärryä taaskaan, mitä sä oot sinne laittanut, mutta mä sanoisin, että mä tiedän, että sä et olekin laittanut jotain, mä voin vastaan näin. Mutta toisaalta mulla ei ole mitään hajua. Vastaa. Yhteenkin. No siis, siellä on tylsää, joten sä saat laulaa, sä oot hyvä viihdyttäjä, joten sä voisit viihdyttää meitä sun laulutaidoilla, sä olisit korvaamaton siinä. Toi on totta, mutta toi on väärin. Mutta toi on oikeasti varmaan enemmän oikein kuin tää mun vastaus, joka oli eräjormailutaidot. No mutta toi on kans. Koska mä oon aika semmonen sähän oot ihan kunnon eräjorma. Mutta sit toisaalta se liittyy aika paljon sellaiseen välineurheiluun sitten, että sit autiolla saarella ei välttämättä ole mitenkään ihan hirveästi niinku tällaista trangia ja muuta. Niin. Niin kyllä ehkä se viihdytys se olisi sit kuitenkin ollut oikein. Mä oon kyllä semmonen. Semmonen. Hupiukko. Hupiukko. Sulla olisi ollut kyllä sama, eikö se ollutkin? Joku viihdytys. No varmaan, koska en tiedä mitä apua musta muuten siellä olisi. Muuta kuin mun erittäin huonot vitsit. Jep. Okei. Eli mikä olisi sinun viimeinen ateriasi? Vihoviimeinen. Näytätkö sä sit? No niin, mä oon valmis. Musta tuntuu, että sä oot aika vahvoilla tässä. Niin, tää on aika helppo. Koska mulla ja Vivillä on sellainen lempiruoka, mitä mä aina mässytetään yhdessä. Tilataan studiolle tai käydään yhdessä syömässä. Niin sit mä melkein sanoisin sen, mut sitten toisaalta... No mä sanon kyllä, että sushi olisi Vivin viimeinen ateria. Kyllä! Yes. Tossa oli vielä sushi plus kokis, niinku semmonen iso, jättimäinen kylmä kala. Mut kyllä, oikein meni. Yes. Mä oon hyvä. Mä tiesin, että sä saat ton. Mut mä meinasin myös sanoa joku tuplapekoni hampurilainen. Sekin ois kova. Joo, no mulla olisi ollut sushi. Mikä sulla olisi ollut?
Mulla ei ollut varmaan myös sushi. Arvasin. Mut silleen vaan siitä meidän lempiravintolasta. Joo, vaan se tietty. Ei niinku yksi buffet, tietty. vaan sit semmonen... Se ja sitten semmonen kunnon mättö, niinku, sitä olisi niinku ihan sikana. Joo. Okei, hei. Meillä on enää viimeinen kysymys. Joo. Mä voin kysyä tän. Joo, anna palaa. Okei, eli nyt me molemmat vastataan. Me molemmat vastataan tähän ja sitten arvataan. Ja tää viimeinen kysymys on, että nimeä asia, josta me ollaan tismalleen samaa mieltä. Apua. Kun näitäkin on niin monia. Niin. Voiko tänne laittaa pari? Ei. Hitsi, en mä tiedä. Nimen asioista me ollaan molemmat tismalleen samaa mieltä. Hei, mä en oikeesti nyt kyllä keksi. Oot sä kirjoittanut jo? Mä kirjoitan just. En mä tiedä. Mistä mä ollaan tismalleen samaa mieltä? No. Mitä sulla on siellä? Jos sulle näyttää samaa, niin mä en oikeesti... Mä en tunne sua. Tää on kyllä vähän Jonne tää mun vastaus. Tästä pitäis varmaan Mulla ei laittaa. oo yhtään Jonne. En mä tiedä. Onko sä valmis? Oho. Okei, kumpi sanoo eka? Sano sä eka. Mulla lukee, että Justin Bieber on maailman upein, piste. Mulla lukee, että sushi on parasta. No mä meinasin sanoa ton myös. Toisaalta toikin on, siis toi on vielä enemmän oikein toi Olgan. Koska se on. Niin. Mut nää kummatkin, siis kun näitä on oikeasti monta näitä asioita, niin ei sitä... Tämä on minun mielipiteeni ja fakta, että Mut siinä joo. ei auta. Mut molemmat oli kyllä oikein, että me ollaan kyllä noista molemmista niinku Niin, me ollaan molemmista samaa mieltä. tismalleen Et samaa silleen- mieltä. Mutta se on, kyllä, se on hyvä, että on niinku tosi yhdistäviä tekijöitä, että on niinku sushi ja Justin Bieber. Että jep. niinku, on yhdistävää tekijää. on kuule, löytyy monta. Ihanaa. Tää meni siis oikeesti, mä oon yllättynyt miten hyvin tää meni. Mäkin. Mutta siis toisaalta silleen, että et, niinku great minds Jep. think alike. Meillä menee semmoset, tiedätkö semmoset johdot tälleen? Riimastot. Jep. Sieniriimastot yhdistää meidän aivojen ajattelutekniikat. Jep. Mut oikeesti tosi hyvin meni. Silleen, ja vaikka niinku osa oli tosi vaikeaa. Esimerkiksi se leffakysymys. Niin? Mitä hitsiä? Koska mä olin ihan silleen, että mä en ikinä keksi mitään elokuvaa, mikä on niinku silleen, minkä mä haluaisin sanoa. Ja sit kun mä sanon, niin sit sä vastaat sen. Mind blowing. Mind blowing. Mut upeeta. Tää oli hauskaa. Mut hei, tää oli oikeesti hauskaa. Niin oli, mutta aika jännittävää. Mulla oli kauheat paineet koko. Mut siis oikeesti kokeilkaa oman kaverinne kanssa tätä. Siis ihan siis vaan Jep. niinku vitsillä. Tää on erittäin hauska peli. Jep. Oikeesti. Kivaa! Oli kivaa ja hyvin me tunnetaan selkeästi. Ihanaa. Okei, no mutta... Ei kai tässä muuta. Kiitos kun katsoit meidän videon. Yeah. Heippa! Moi moi!